Hyvä jutta. Tästä tiskillä nyt tällä kertaa 5 leivänpahdintaa. Vertaamme niitä toisiinsa hintaa, laatua ja ominaisuuksia silmällä pitäen. Alright. Mä aloitan tämän vertailun niinku tiedät täältä oikeesta laidasta. Sä kiiltää täällä. Ai, kyllä. Ora. Ja allekirjoittanut vertaa pahtimia vielä toiseen kertaan mielivaltaisessa järjestyksessä. That's it. Alright, ja siitä ensi kerran vertailla. Lattia vaan. Toivon sieltä. Alright. Tällä viikolla levymyyjällä siis Lutpuhujan uusin hitti, Slobohor. Anna sinäkin serbialaisen soundin säväyttää, osta Lutpuhujan uusin Slobohor. Niin, mikä se on tarjoissa, kun on uudet vehkät, vai että? Sieltä kohta hyökkäävät antaa tulla vain. Eivät tiedä, että tarjun. Maali! Voi joku! Voi ehna! Näinkö tässä kävin? Toisin olisin luullut. Voi miten ihmiselle käy täällä aina! Näin kävi! Minun osakseni koitui tämä kohtalo. Oi ei! Voi ei! Surun päivä! Kuin silloin ennen. Hyvät katsojat, julistamme nyt syksyn Jarkko ja Laura -kilpailun. Kuvassa Jarkko ja Laura. Laura oikealla. Saavissa on reikä, oi Britta, oi Britta. Saavissa on reikä, oi Brittani mun. He taas ovat Britta ja Eikka. Ja kilpailutehtävä on seuraava. Valitse oikea vaihtoehto. Laulavatko Jarkko ja Laura mielestäsi? A. Huomattavasti paremmin kuin Britta ja Eikka. B.
Vähän paremmin kuin Britta ja Eikka. C. Ihan yhtä huonosti kuin Britta ja Eikka. D. Selvästi huonommin kuin Britta ja Eikka. Heinän korrella Eikka, oi Eikka, oi Eikka. Sen minkä libertää, tuo sinin rinta sata. Haluaisitko pestä itse pyykkisi ja kuivata sen havumetsän tuoksussa? Punkeroisten lomakylä odottaa sinua ja pesusoikkoasi. Hyvää iltaa. Tekijät tapetilla sarjassamme kohtaamme tänään tutussa tapaamispisteessämme kirjailijan, joka on luonut paitsi proosaa ja näytelmiä myös huomattavia oopperalibrettoja, joista viimeisin on Kuningas lähtee Ranskaan. Ja kuten arvaattekin, kysymyksessä on kirjailija Paavo Haavikko. Tervetuloa. Kirjailija Paavo Haavikko, mitä teille merkitsee kansallinen itsetunto? No, kyllä se on allekirjoittaneen omasta mielestä tosi tärkeä. Tätä se tärkeää, pitäisi se yhteen saada partotkin on oikeampi muuta. Niin. Te olette joskus sanonut, että Suomi 80-luvulla eroaa hyvin vähän siitä, mitä se oli 30-luvulla. Mihin te perustatte tämän väitteen? No juu, nämä allekirjoittanut tuli joskus väittäneeksi, mutta siitä tuli oltua juuri näihin aikoihin tuolla valtameren takana Amerikassa ja siellä maksatiin kaikki hotellimaksut ja syömiset kaikki ilmaisia. Mm. Pöllöuutisissa oli pitkät paminat justiin tästä hommelista silloin. Mm. Ja kaupoihatut, kaikki teatteritiketit ja muut sellaiset kulttuurit, niin ihan ilmaisia eikä mitään. Oh. Julkisuudessa me olemme oppineet tiedotusvälineiden kautta tuntemaan kirjailija Paavo Haavikko. Mutta minkälainen on ihminen, lähimmäinen Paavo Haavikko? No, se on tällainen tavallisen rento reiska vaan. Mitä tässä? Ja mitä siinä sen kummempia? Mä soittelen kitaraa, käyn joskus kaljalla ja heittelen tikkaa kavereiden kanssa. Jos kitta se on se. Tuossa, no ei mitään Beethovenia tuu soitettua, mutta istuet sinne ja menee ja tuolla lailla. Sitten sienessä oltiin Lellen kanssa toissa syksynä. Ja niinkö? Se Lellen. Kukahan tämä Lelle? Leila. Niin. Joo, Leilan kanssa. Ja niin lampaan kääpää tosiaan tuli nimittäin niin paljon, että piti tähän reppulelle sukkaan osasta. Niin. Se oli itikat söi vietävästi ja lellekirrasko turkkilainen. Niin. Ja pioneeriohjaaja pitäisi ihmisiä olla. Niin, tehän ette koskaan, koskaan halunnut lukeutua niin kutsuttujen edistyksellisten rintamaan. Te ette tunnusta mitään poliittista väriä. Pitäisikö teitä pikemminkin luonnehtia filosofisin määrein? No kyllä, mua saa panna niin kuin mätä kukko. Niin. Sopi tulla tsekkaamaan, niin katsotaan kuka ensimmäisenä yrvistä. Kyllä siitä on joku joskus yrittänyt määrittää meikäläistäkin. Oh, vanha nekkari panee takaisin kyllä. Oh, yölläkin helisiä leipämetsän kärräkipalat keuhkossa. Niin. Aika meillä rientää, ja olisiko nyt vielä jotakin tähdellistä sydämellä, niin kuin lopettelemme? Kyllä, joo. Haluaisin sanoa sen verran, että totta kai sun firma varmaan panee meille pepperät ja parit huurtaiset sitten hienosti hoidettu hommelen jälkeen. Että luulet. Niin. Chiumai. Ja seuraavalla kerralla tapaamispisteessämme on sitten vuorossa maratonari Albin Stenroos. Kyllä, taistelut terveys. Kiitoksia ja näkemiin. Just. Pihkäs päin lähtee. Ole hyvä, tule tänne. Hei, ajokortti ja rekisteri ote. Olkaa hyvä. Kiitos. Joo, kunnossahan ne tuntuvat olevan. Oliko jotain muuta vielä? Oli. Nyt jos tähän tulisi joku, vaikka joku rikollinen ja aseella uhaten pakottaisi teidät niin, että olisi kerta kaikkiaan pakko meistä jomman kumman kanssa, niin kumman kanssa mieluummin olisitte sukupuoliyhteydessä? Hänen.
No, lyhennetäänkö niskasta vai ei? Sikäli, että... Mitä nuoriso sanoo, niin sen minäkin haluan tuoda julki. Panna niskan yläpuolet kaikki niin kuin sileeksi. No, sikäli... Näen Mikko Niskasen uusin, kova kotimainen kauhuleffa nuorison kynsissä. Tikan heittoa voidaan syystä pitää meidän kansallispelinämme. Sitähän perinteisesti pidetään kesämökille kuuluvana ulkoharrasteena, mutta sitä voidaan aivan hyvin pelata ahtaissakin sisätiloissa, kas näin. Kullekin kilpailijalle on varattu 5 tikkaa ja kukin kilpailija käy asettamassa tikat tauluun yksi kerrallaan. Arden vuoro. Arden. Kuuttonen. Se oli aika. Kypät. Seiska. Kypän tsäkkä kyllä ei se mikään. Ja aika hajo, kun hermopraka neljä. Nyt. No niin, kas näin. Ja tikkojen osoittamat luvut lasketaan yhteen ja näin saatu summa on kunkin kilpailijan tulos. Ja parhaimman tuloksen saanut kilpailija on tietysti voittaja. Plus 6. On 33. 33! Mä sain enemmän kuin sä. Lehmä on luontokappale, josta saadaan maitotuote juomaan. Kesäisin lehmä käyskentelee ulkona, missä sitä kaitsee sähköpaimen, johon on vaarallista pissiä. Kaupunkilaislapsi, älä pilkkaa lehmää. Lehmä kostaa. Stressattu lehmän maito happanee nopeasti myös jääkaapissa. Lehmä on ansainnut sinun hienotunteisuutesi. Siitä sait nuorena kalsiumisi. Tulevaisuudessa monesta sellaisesta, jonka vanhemmat ovat tällä hetkellä elossa, tulee orpo. Haastattelimme 2 tällaista asianosaista. Kyllä se niin paha asia on. Velipoja on tässä vetänyt ihan puhumatta. Minä en saa sanaa susta. En millään tekisi mieli tästä puhua. Tulevaisuuden orvon osa on kova. Näin purkavat kipeitä tuntojaan 2 asianosaista veljekset Mauri ja Esko Kannikka. Millä tavoin te olette valmistautunut tulevaan kohtaloonne? Onhan siellä kirkolla ollut niitä. Orpokin täytyy iloita terapiakurssi. Mutta ei meikäläinen siellä kokenut yhteyttä. Kyllä ne tuntuu enempi olevan suunnattu perheellisille tulevaisuuden orvoille. Velipojan tässä veti ihan mykäksi. Sellainen tyhjä olo vaan tuli siellä. Mamma ja vaari on kovin kehnossa kunnossa jo. Nyt olisi päättäjien korkea aika tehdä jotakin. Velipojaltakin tässä keskustelu haluat tykkänään menneet, vaikka ennen oli niin vilkas ja iloinen poika. Sellaista masennusta ja apatiaa on ollut jatkuvasti. Niin. Sin viskele leipiä rannassa kuutta ei saa kai kukaan. Siskon Teppere lojuu sannassa se aikoo. Sen mukaan. Pitkään katselee mutsia peitolla, faija kunnes tajuu,
Nokkaan tiskelee kertaheitolla se lemmen seikkailun haju. Olis niin kiva kotiin jo lähteä, kun mun ihokin on ihan kananlihaa. Mut mutsi ja pajani vaan kiven kolossa etsi Afrikan tähteä. Voi miten kauniita kesäpäiviä vihaan, tiiätsä? On Sankt Helenan vankilasaarella, ilta on kolkon pimeä. Heitän vettäni veteen kaarella ja sisko kiljuu mun nimeen. Yksin askelen polkua hiekassa, notski vain vaivoin palaa. Laskee aurinko kustaa miekassa ja heinät vuokani salaa. Olis niin kiva kotiin jo lähteä, kun mun ihokin on ihan kananlihaa. Mut mutsi ja fajanne vaan kiven kolossa, etsi Afrikan tähteä. Voi miten kauniita kesäpäiviä vihaan. Olis niin kiva kotiin jo lähteä, kun mun ihokin on ihan kanan lihaa. Mut mutsi ja fajanne vaan kiven kolossa, etsi Afrikan tähteä. Voi miten kauniita kesäpäiviä vihaan. Säätytalo on suomalaista kulttuurihistoriaa olennaisimmillaan. Tutustukaamme nyt tähän kunnianarvoiseen rakennukseen ja antakaamme näiden patinoitujen seinien kertoa meille meidän omasta menneisyydestämme. Tuossa gustavilaistyylisessä salissa sai surmansa Jarlin tytär Linnea von Usenskärna. Synnytettyään sitä ennen kivulloisesti 4 poikaa, joista nuorimmainen Jarl von Usenskärna toi hevospoolon Suomeen. Tuolla ylhäällä suuressa salissa kokoontuivat säädyt vallankumouksen kynnyksellä. Puhetta johti kreivi Peter von Pack, ja juuri noiden seinien sisäpuolella kerrotaan hänen huudahtaneen Doom som icke har smak, doom hör till smaklösa. Kun Aleksanteri ensimmäinen oli palannut voittoosalta Koljovirran retkeltään, perusti hän tänne kirjastohuoneen viereen maamme ensimmäisen reumaparantolan. Sen parvekkeet antoivat Etelä-Satamaan, josta noihin aikoihin voitiin kuulla japanilaisten sota-alusten tykinlaukauksia, merkkinä siitä, että Silli oli saapunut Atlantille. Ja sitä kautta myöskin tänne säätytalon keittiöön. Tässä keittiössä on tiettävästi valmistettu maamme ensimmäinen köyhä ritari. Sen söi liittoutuneiden valvontakomission belgialaissyntyneen sihteeri Erik van Dube tuona ikimuistoisena yönä, jolloin täällä säätytalolla juhlittiin maamme pääkaupungin perustamisen 500-vuotisjuhlaa. Champagnepullot paukkuivat silloin näillä käytävillä, ja silloin lienevät olleen kovassa käytössä myöskin tämän oven takana olevat upeat pisuaarit, joihin porsliinin on lahjoittanut Suomen sisälähetysseura. Kerrotaan, että kenraalikuvernööri Gobrikoffin murhaaja Eugen Schaumann olisi heti tekonsa jälkeen rynnännyt tähän miesten huoneeseen ja paljain käsin koettanut repiä irti tai esineet.
Nykyään säätytalo toimii posti- ja telemuseona. Vilkas elämä sen käytävillä on vaihtunut filatelistien ja museovirkailijoiden asiantuntevaan supinaan. Kolme leijonaa kesyä, nojaa vasten tiskiä. Niiltä on turha kysyä, ne ottaa halpaa viskiä. Ja jälkeen liian monen mukin, kun pitäis mennä jo pois. Niistä kysyy vuorollaan kukin, neiti miten ois. Mä jäin paukkuun, pikkukaupunkiin hikiseen. Niin kuin hiiri loukkuun, avuttomana vikiseen. Monta läikkyvää lasia. Ne kyttää panopuuta, ne karjuu illan rivon jutun, mun sylin ja silti vois. Niistä pokaa yhden yön tutun, jolle unen sois. Mä jäin paukkuun, pikkukaupunkiin hikiseen, niin kuin hiiri loukkuun, avuttomana vikiseen. Keton kaiken yötä, lauma on yhtä pataa, mä duunaan vuorotyötä. Mä kolkeen kuulen pikajunin, kun menis täältä se pois. Missä kokee poskillaan kunnon, tyttö ujoin vois. Mä jäin koukkuun, pikkukaupunkiin hikiseen. Avuttomana vikiseen. Mä jäin koukkuun, pikkukaupunkiin hikiseen. Niin kuin hiiri loukkuun, avuttomana vikiseen. Mä jäin Englantilainen kaveri
kaveri jostain Lontoosta. Kuin hän sanoo, kun hän menee paikalliseen kauppaan, joku samanlainen kauppa kuin tämä, niin kuin hän sanoo, kun hän haluaa ostaa. Mitä hän sanoo siihen? Se on Anna Skörbä. Mä haluan, että kun makraa heitä huijaa. Tiski täyttee hyvää murkinaa. Mä vedän maailman pullolle. Sit levyksi, tiedätkö, sit sen jälkeen bisse ottamaan. Mut englanniksi. Englannin kielellä. Englannin kielellä se kaveri sanoo näin. I want to buy. Väärin. No tietenkin se sanoo no, I want to buy. Mikä se on sit teille kavereille ja meille kaikille Härmän kavereille, niin mikä se on meille sit kaikkein mieluisin kesäruokaa, sellainen pitkänoloinen? Se on pitkänoloinen kaljapullo, tiedätkö? Korkki pois ja katso huule. Kyllä se on kuulta pojat. Mikä se on englanniksi? Lavalle. Mikä se on englanniksi? No sama ölkki, se on kato lontolaisia. Sä menet ja sanot, että pane bissejä, jotka olekään ihmettelisiä. Ei, Lonto, se on kliffalla niinku popisti, että kun sä heität niinku birraa tuolla huiviin, sit sä nappat darttiin sinne seinään. Ihan sama, kato, jos sä menet Ruotsin ihan laivalla, sä voit osoittaa sorralle. Jaa. Pane tollanen mulle vähän äkkiä, hei hurri. Ensikään se ei ole, kuulkaa, se ei ole bisse, se on syötävä, se on makkara, se on sosit englanniksi. Tätä tavaraa. Mitä hän silloin sit sanoo siihen? Jos on naismyyjä ja sanoo, että nyt mä haluaisin tätä tavaraa. Sä kyllä sitten voi käsittää kyllä tavalla, Huttunen. Mä en sano jollain. Sä haluu kyllä sitä. Mä haluun tätä tavaraa. Myyjä sanoo, että lähde kävelee, Huttunen, täällä. Ai. Kundi on tonnikkainen kysy, mitä se on, kun menet, että mä haluun. Se ei kannes kysyä. Ostaa, pojat. Ostaa. No, sä kysy, jos ostaa? Jos haluat tavaraa, niin kysyt sitten sellaisen. Mut englantilaiselle. No sama asia. Jos on englantilainen nainen, sä sanot silleen, että I want... Se on bye. Bye. No sä sanot bye bye, se kimma lähtee kävelemään.